Yksi huonosti nukuttu yö vaikuttaa aivoihin enemmän kuin usein ymmärretään. Jo yhden yön unenpuute heikentää keskittymiskykyä, muistia ja päätöksentekoa. Tutkimusten mukaan erityisesti otsalohkon toiminta kärsii. Otsalohko vastaa harkinnasta, itsehillinnästä ja loogisesta ajattelusta. Kun uni jää vajaaksi, nämä toiminnot heikkenevät. Siksi väsyneenä reagoimme herkemmin, ärsyynnymme helpommin ja teemme todennäköisemmin huonoja valintoja. Aivot käsittelevät tietoa hitaammin ja virheiden määrä kasvaa. Uni ei ole aivoille vain lepoa. Se on aktiivinen prosessi, jossa aivot järjestävät muistoja, poistavat kuona-aineita ja palauttavat hermoston tasapainon. Ilman riittävää unta aivot toimivat vajaalla teholla, vaikka olo tuntuisi vielä kohtalaiselta. Yksi yö ei riko aivoja pysyvästi, mutta se muistuttaa siitä, kuinka tärkeää uni on aivojen normaalille toiminnalle.